Huoltovarmuudessa on kysymys siitä, että meidän pitäisi pystyä Suomessa tuottamaan oma ruokamme kaikissa olosuhteissa ja myös kriisiaikoina. Ja kotieläintuotannolla on siinä myös sijansa. Olen omalla tutkimusalueella kotieläintieteessä perehtynyt märehtiöiden ruokintaan, ravitsemukseen ja ravitsemusfysiologiaan. Ja tämä kotieläintuotannon tärkeys nousee siitä, että me olemme täällä pohjoisessa aika ankarissa olosuhteissa ja tämä ruokakasvien viljely onnistuu lähinnä täällä Etelä-Suomessa, mutta pohjoisemmissa osissa maata vain nurmenviljely ja siihen perustuva nautakarjatalous. Varmaan siitä johtuen nämä maitotuotteet on aika tärkeällä sijalla meidän ruokavaliossa. Ja vaikka meillä nykyisin on tavoitteena lisätä ruokavalion kasvispainotteisuutta, ja se on hyvä tavoite, mutta siitä huolimatta meidän täytyy pitää huolta, että kotieläintuotantoa harjoitetaan myös jatkossa Suomessa. Se on tärkeää ruokaturvan ja huoltovarmuuden takia. Iso haaste on mielestäni se, että pitäisi päästä eroon fossiilienergiaan pohjautuvista tuotantopanoksista ruoantuotannossa. Toinen haaste on tietysti ilmastonmuutoksen hillitseminen ja myöskin siihen sopeutuminen. Tällä hetkellä me ollaan aika hyvin omavaraisia näissä peruselintarvikkeissa, mutta emme niiden tuottamiseen tarvittavissa tuotantopanoksissa. Että lähinnä se tarkoittaa riippuvuutta lannoitteista ja kotieläintuotannossa myös jonkin verran näistä valkuaisrehuista. Ja se on ongelma huoltovarmuuden kannalta, riippuvuus ulkomaisista tuotantopanoksista. Ilmastonmuutoksen suhteen tulevaisuudessa on arvioitu, että tämä niin kuin ruoantuotannon olosuhteet ja erityisesti kasvinviljelyn olosuhteet vaikeutuu ja myös sadon laatu saattaa heikentyä. Että jotta siihen ilmastonmuutokseen ruoantuotannossa pystyttäisiin sopeutumaan mahdollisimman joustavasti, olisi tärkeää lisätä kotieläintuotannon ja kasvintuotannon integraatiota. Ja sillä tavalla voidaan käyttää kasvintuotannon sivuvirrat ja myöskin huonolaatuinen sato eläintuotannossa. Ja sitten puolestaan sitten eläinten lanta on arvokas lannoite sitten kasvinviljelyssä. No, viime vuosina omassa tutkimusryhmässä me olemme keskittyneet aika paljon palkokasvien hyödyntämiseen kotieläinten ruokinnassa ja erityisesti nurmipalkokasvien ja myös palkoviljojen käytön lisääminen lypsylehmien ruokinnassa on ollut meillä tutkimuksen kohteena. Ja siinä on niin kuin se keskeinen ajatus, että tutkia sitä, että voidaanko me korvata nämä typpilannoitteilla tuotetut rehut ja myöskin tämä valkuaisrehu näillä typpeä sitovilla palkokasveilla. Ja siinä tietysti niin kuin vähentää sitä riippuvuutta näistä teollisista typpilannoitteista ja myöskin ulkoa tuotavista valkuaisrehuista. Me olemme tutkineet erityisesti puna-apilaa karkearehuna ja myöskin härkäpapua. Sekä oikeastaan härkäpapu tuottaa aika paljon biomassaa, että sitä voidaan käyttää sekä karkearehuna että sitten siementä valkuaisrehuna.
Ja näillä tosiaan voidaan hyvin korvata ainakin osa nykyisistä rehuista. Ja tärkeä kysymys kuitenkin on, että voidaanko niillä vaikuttaa myös näihin ympäristöpäästöihin, eli lähinnä vähentää metaanin tuotantoa. Niin jos tilatasolla ajatellaan, niin tärkeä etu palkokasvien viljelystä on, että tietysti tulee ensimmäisenä säästöt näissä lannoitekustannuksissa, mutta sitten myöskin, että siellä tilan kasvinviljelykierrossa nämä palkokasvit tuottaa monia hyötyjä. Yksi on se, että ne vaikuttaa edullisesti maan rakenteeseen ja sitoo hiiltä maaperään ja lisää myös luonnon monimuotoisuutta. No, tämä meidän tutkimus on osa tällaista suurempaa tutkimushanketta, joka on otsikoitu palkokasveilla kohti kestävää ruokajärjestelmää ja terveyttä. Ja siinä pyritään palkokasvien käyttöä edistämään koko ruokaketjussa. Ja tärkeänä on myöskin se, että palkokasvien elintarvikekäyttöä siis suoraan ihmisten ravinnoksi edistetään. Ja sitten samalla myös tämä palkokasvien käyttö rehuna kotieläinten ruokinnassa. Ja ajatuksena on, että palkokasvia voitaisiin viljellä paljon nykyistä laajemmin ja ne sillä tavalla parantaisi tämän ruoantuotannon huoltovarmuutta.